Mitä, jos heräät aamulla ja huomaat, että puhelimessasi ei ole verkkoyhteyttä? Luultavasti ajattelet sen johtuvan jostakin viasta, joka menee pian ohi. Ennen töihin tai kouluun lähtöäsi kokeilet, onnistuisiko nettiin pääsy tietokoneelta. Tämäkään ei onnistu. Huomaat, että modemissasi ei pala valo, joka kertoo sen olevan yhteydessä palvelimeen. Käynnistät modemin pari kertaa uudestaan ja turhautuneena toteat, että yhteys on poissa. Mielessäsi herää kauhukuvat siitä, kuinka selviydyt tulevasta päivästä ilman internettiä. Moni henkilö todella tuskastuu tilanteessa, jossa pääsy internettiin estyy. Monet meistä ovat tottuneet pitämään jatkuvasti yhteyttä sosiaalisen median välityksellä. Tämän lisäksi ilman internettiä työnteko estyy, sillä palvelut ja tiedostot, joita käytämme, sijaitsevat usein pilvessä. Kuka nyt enää käyttäisi muistitikkua vuonna 2020? Nykypäivän suurin ongelma internetin suhteen on se, että pidämme sitä itsestäänselvyytenä. Olemme huomaamattamme antaneet sen soluttautua lähes jokaiselle elämän osa-alueelle. Vuonna 1995 vain alle 1% maailman väestöstä pääsi käsiksi internetin ihmeelliseen maailmaan. Vuonna 2019 tehdyn tutkimuksen mukaan internettiin pääsi käsiksi 4,3 miljardia ihmistä. Tämä oli sen hetken väestömäärään suhteutettuna 56% koko maapallon väestöstä. Luku on kasvanut merkittävästi vuosi vuodelta, ja joka vuosi yhä useampi ihminen kytkee itsensä verkkoon. Tälläkin hetkellä elämme tässä maailmassa todellisessa poikkeustilassa. Tällä videolla paneudutaan siihen poikkeustilaan, että internet häviäisi koko maapallolta. Lisäksi esittelen erilaisia vaihtoehtoja, mitkä tähän tilanteeseen voisivat johtaa. Palataanpa videon alussa mainittuun tilanteeseen. Internet ei siis yksinkertaisesti toimi, vaikka kuinka yrittäisit käynnistellä modeemia tai puhelintasi uudelleen. Jos internet on todella kadonnut koko maapallolta, ihmiset joutuvat turvautumaan yhteydenpidossa puheluihin. Kaikki, jotka ovat joskus käyneet esimerkiksi festareilla, tietävät, että puhelinyhteydet eivät toimi, jos vähänkään suurempi määrä ihmisiä yrittää soittaa samaan aikaan. Nyt tämä on koko maapallon ainoa vaihtoehto, joten puhelinliikenne loppuu varmasti lyhyeen. Toinen välitön vaikutus internetin katoamisella liittyy rahaliikenteeseen. Korttimaksaminen on nykyään lähes normi, eivätkä ihmiset kanna käteistä rahaa mukanaan. Kuitenkin, jos yhteydet ovat poikki, ei korttimaksaminen onnistu. Et myöskään pysty nostamaan käteistä rahaa pankkiautomaateista, sillä nekin toimivat netin välityksellä. Jos sinulla ei ole käteistä valmiiksi lompakossa, ainoaksi vaihtoehdoksi jää lompsia pankkiin. Viime aikoina pankit ovat vähentäneet kasvokkain tapahtuvaa asiointia, joten konttorin pääsy voi olla ongelmallista. Lisäksi et varmasti ole ainoa ihminen, jolla ei taskun pohjalta löydy muutamaa 100 euron seteliä. Totuus on myös se, että tällaisessa äkillisessä tilanteessa käteistä ei varmasti riitä kaikille. Internetin ollessa pois pelistä, myöskään bitcoinilla ei olisi mitään virkaa. Edellä mainittu tilanne on otollinen rikollisille. Taskuvarkaat varmasti hyödyntävät tilaisuutta, jossa käteistä rahaa liikkuu kaduilla. Entäpä sitten suunnistaminen paikasta toiseen? Vaikka GPS toimiikin ilman internet-yhteyttä, niin monien matkanteko tyssäisi lyhyeen, sillä suurin osa sovelluksista käyttää internet-yhteyttä tukemaan varsinaista GPS-paikannusta. Seurauksena olisikin varmasti kaos liikenteessä ja paikoitellen valtavat ruuhkat. Lisäksi julkiset kulkuvälineet ovat kytkeytyneet internettiin. Oletettavaa onkin, että bussien ja junien aikataulut menevät täysin sekaisin. Monet päivittäiskaupat joutuvat myös uudenlaisten haasteiden eteen. Tuotedatan hallinta sijaitsee monesti internetyhteyden päässä, joten netin puuttuessa jouduttaisiin siirtymään vanhaan kunnon kynään ja paperiin. Asiointi ruokakaupassa kestäisi varmasti tovin. Vaikutukset näkyisivät heti myös apteekkien ja lääkärien toiminnassa. Lääkäreiden työ vaikeutuu merkittävästi,
kun potilastietokannat ovat poissa pelistä. Lisäksi apteekit ovat nykyään täysin riippuvaisia e-resepteistä. Lääkkeiden saanti hetkeen olisi varmasti hyvin hankalaa. Edellä kuvatut ongelmat koskettaisivat varmasti jokaista meistä. Internetin häviämisellä olisi kuitenkin myös paljon suuren mittakaavan seurauksia. Monet internetistä riippuvaiset yhtiöt, kuten Facebook, Google tai Amazon, menettäisivät lyhyessä ajassa miljardia dollareita. Vaikka nämä yhtiöt selviäisivätkin hetken, niin valtava määrä ihmisiä joutuisi työttömiksi. Lisäksi ihmiset ja yritykset, joiden toimeentulo perustuu vientiin, kärsisivät mittavia tappioita. Jos internet häviäisi, kaikki rahtiliikenne menisi täysin sekaisin ja erilaiset tahot kärsisivät valtavia tappioita. Tällä olisi myös erittäin suuri vaikutus köyhiin maihin, joiden talous perustuu pitkälti vientiin. Mikä sitten voisi aiheuttaa sen, että internet romahtaisi? Kaikista haitallisin vaikutus ja pelottavin skenaario tulee maapallon ulkopuolelta avaruudesta. Suuri aurinkomyrsky saattaisi sammuttaa laajalti satelliitteja, joka aiheuttaisi jo mittavia häiriöitä koko maapallon sähkö- ja tietoliikenteeseen. Myös valtamerien syvyyksissä olevat kaapelit ovat tärkeitä yhdistämään eri maanosia sähköisesti toisiinsa. Monilla valtioilla on myös olemassa eräänlainen kytkin, jolla tietoverkot voidaan sammuttaa. Tästä hyvänä esimerkkinä oli arabikevät, jolloin Egyptin hallinto sulki historiallisesti kaiken internet- ja tekstiviestiliikenteen. Näillä toimilla pyrittiin estämään mielenosoitusten järjestäminen internetin välityksellä. Internetin toimintaa uhkaa myös eri valtioiden kybersodan käyntiin keskittyneet yksiköt. Esimerkiksi Israelin tiedustelupalvelun yksikkö 8200 on erikoistunut laaja-alaisesti kybersodankäynnin eri muotoihin. Tätä osastoa epäillään esimerkiksi Tuxnet-madon kehittämisestä, joka lamaannutti Iranin ydinvoimalaitosten toimintaa. Vastaavanlainen kybersodankäyntiin erikoistunut osasto löytyy myös esimerkiksi Kiinasta ja Pohjois-Koreasta. Internetin ja sähköverkkojen toimintaa uhkaa myös EMP eli elektromagneettinen pulssi. Kyseessä on erittäin lyhytkestoinen ja korkeatehoinen sähkömagneettinen aalto. Tämä aalto vaurioittaa laajasti elektroniikkaa ja sähkölaitteita. Vuonna 1962 Yhdysvallat testasi 1,4 megatonnin latausta 400 kilometriä Tyynenmeren yllä. Tästä räjähdyksestä seurannut pulssi vaurioitti 1400 kilometrin päässä olevalla Havajilla sähkölaitteita ja vaimensi useita satelliitteja. Käytännössä elektromagneettisella pulssilla voidaan siis pimentää kokonaisia kaupunkeja. Koko internetin romahtaminen maailmanlaajuisesti on kuitenkin hyvin epätodennäköinen skenaario. Vaikka paikallisesti verkko pimenisi, niin internetin toiminta säilyisi muualla. Yksilötasolla internetin häviämisellä voisi olla myös positiivisia vaikutuksia. Tutkimukset ovat osoittaneet, että internetin sulkeminen lyhyeksi aikaa on kasvattanut ihmisten tuottavuutta. Ihmisillä olisi nyt aikaa perehtyä niihin tehtäviin, jotka normaalisti olisivat jääneet kiireen takia tekemättä. Toisaalta taas internetin tarjoamien kommunikaatiovälineiden poistuessa monet ihmiset saattaisivat tuntea eristyneisyyttä ja yksinäisyyttä. Olemme tottuneet siihen, että saamme yhteyden toisiin ihmisiin välittömästi. Nyt seuraa teille tehtävä. Katsokaa puhelimistanne, kuinka paljon vietätte aikaa missäkin sovelluksessa. Jos ette tiedä, miten homma toimii, niin linkkaan kuvaukseen ohjeet. Itselleni on ollut erittäin pysäyttävää huomata, kuinka paljon esimerkiksi YouTube vie mun aikaa päivässä. Mitä luulet, millaisia vaikutuksia sun elämääs olisi sillä, jos internet häviäisi kokonaan? Tuntuuko se helpottavalta vai alkaako kylmä hiki puskea läpi pelkästään ajattelemalla asiaa? Keskustelu tämän mielenkiintoisen aiheen ympärillä jatkuu mun Discord-serverillä, johon toivotankin teidät kaikki lämpimästi tervetulleiksi.
Jos tämän tyyppinen sisältö on sulle mieleistä, niin on valinnut pari muuta videoa, jotka saattaisi sua kiinnostaa. Kannattaa siis ehdottomasti tsekata ne. Me nähdään taas uuden, mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!